Hola amigos, si puedes estar tästä tulee kyllä täystä. Eli taas on intensiivistä Fleshbound-pelailua. Mulla tosta tuntuu, että täältä tulee 5 miljoonaa suoraan naamaan. Katsotaan, saako kerrettyä. Mies ei tunnu höpöttämään. Aha, toiset portat. Väistöportat. Eikä tänään tehdä taas Jupeliksen Poudenaamion videoita. Ihan kun te ette olisi jo kyllästynyt niihin jopa. Joo. Kyllä Jubelis sitä tietää. Nyt löytyy hyvä ase. Pitää vaan väistellä vähän. Me päästä jonnekin hyvää paikkaa. Vittu. Kuulkaa sieltä. Kiitos. Ai, kato, sehän oli siinä. Joten... What? Kuiteskin, niin... Tänään on haasteena... KF Offices, ja... No... Joo... Vittu... Berserkkeri. Ja... Ensimmäisen kierroksen jälkeen huomaan kyllä, että niin, kyllä minä olen juuri äskettäin vetänyt Max Payne kakosen läpi. Mä vetän siis sen suoraan putkeen. Ja tarkoitus siitä on, että mä teen videota sitten, kun mä oon vetänyt Max Payne ykösen. Mutta mä päätän aloittaa sen samalta pohjalta kuin Max Payne ykösenkin kuvaamisen. Eli mä oon Max Payne ykösen vetänyt 4-5 kertaa läpi, koska mulla on se vaikein vaikeusaste siinä vielä vetämättä. Voi vittu, mulla ei oo juotavaakaan. No joo, eiköhän se mee. Kuitenkin. Saatana. Hiukka väsyttää ja... No, mitä muutakaan tässä voi sanoa, että... Hiukka väsyttää ja... Sitten päätinpä tehdä tämän vielä putkeen, ennen kuin menen nukkumaan. Tässä sopivasti. Elikkä, toisin sanoen, mun lempiluokka. Ja ei todellakaan lempimappi. Tästä tulee kyllä todella mielenkiintoista. Mutta sanoisin jopa, että tässä Fleshboundit saavat tällä kertaa putreippiä, eikä minä. Vaan kaikki ylös ensi, saatana. I'm waiting. Oh, nope. Sieltähän tulee ensimmäinen uhri. Because fuck you, bitch. Hetkinen, nyt tulee takaki, yes. Okei, pro tip vinkki. Älä mene nurkkaan. Mutta... yleisin pro vinkki kaikissa muissa niin, tapauksissa niin on, että älä mene nurkkaan. Mun tapauksessa mä sanoin, että mene nurkkaan ja lyön näitä paskiaisia. Slap that ass. Fuck you, that's why. Ja mä en tarvi myyä mun tuplia. Mä voisin vielä mennä tuonne... Traderille tässä pikkuhiljaa. Dodging... ei pysty hypätä yli.
mun vähän sanoa, että mulla on tuplat? Vieläkin nämä alaspäin. Jubelis on peloissa, se käyttää taskulamppua. Eikö mä oo niin sokea nyt, että mä en näe oikein, että miten mä käänny. Okei, tässä kerroksessa taitaa olla... Joo. Kuinka kaukana? Ei kovin kaukana. No niin, tulepa sieltä pois. Mitä vittua? Splat. Splat, motherfucker. No. No, 24 tonnia. Ihan vaan sen takia, koska I fucking can. With cannon, you can! Okei. Okei, te varmaan kuulette ihan suoraan, että niin kuinka väsyydympää tässä on. Periaatteessa mä voisin vaan hypätä täältä katolta alas, tehdä itsaria, se olisi siinä. Mutta ei. Mitä järkeä siinä olisi pistää tämmönen paska KF-video? Vois varmaan sitten huomenna tehdä taas uuden map previewin. Preview, koska preview on liian mainstreamia. Mutta joo, oli ihan kiitoisaa niin pelata taas vaihteeksi Max Payne 2. Kaikki mitä mä siitäkin on saanut irti on ollut siinäkin joku kaveri. No pelaa. Mutta nyt kun itse pääsin pelaamaan, no toisaalta mun pelaaminen oli periaatteessa vaan sitä, että vittu mä hyppelin siellä ympäri ja tapoin kaikki. Eikä hetkinen, sehän on kuullut, on justissa sitä. Mä suljen oven, että mä näen, että ne tulee tuolta suljetusta ovesta. No sitten mun pitäis varmaan nostaa tässä lähiaikana KF-ääniä. Kato, sieltä ne tulee. Mutta KF-ääniä nostaa, koska mä en ollut oikein tyytyväinen siihen, että niin tuo Arcade Disco ei oikein ääne päässy oikeuksiinsa. Oho! Mä oon näemmä suosittu Flashboundien keskuudessa. Mä varmaan tein siihen previewiin semmosen hauska splashi. Taas se hauska jubeli splashi. Tai sprain siis, ei splash, mitä vittu mä puhun mies. Flashboundia sataa taivaalta. Ei vittu mage. Flashboundia taivalta. Ihana. No. Tehdäänpä vähän lisää vahinkoa. Ai. Oisitte heti sanonut, että te kuolette tommoseen. Ei se oo yhtään hauska, jos te kuolette tommoseen. Se on muuten mä en uudestaan, eikä tuossa se on.
paskamari, että mä en tarvi mitään muuta. Ei hitoos. Osaakin miestä väsyttää näin paljon. Joo, ehkä ensi kerralla niin mä tuon Max Payne 2 maratonin jälkeen tee KF-videota, joo. Hermannit. Niin, laitoin mä ove kiinni, hyvä. Täällä ei olekaan ovia, jota laittaa kiinni, perhana. Kato, mä leikin, että mä oon niinku tuolla niin samalla tavalla kuin tuolla Mountain Passillä. Leikin pulpupin kanssa, yritän tappaa niitä. Piu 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 piu, matafaka. Kato nyt. Piu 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 piu, matafaka. Okei, okay. Come on at me, brah! Ai kiva. Fleshbound. Vesiputouskaan tuo Fleshbound lähde. Because fuck you, brah. Fuck you. Ne vaan kävelee tuosta mun päältä ja sitten hyppii mun päälle ja mä vaan heittelen niitä tälleen. Ja otan lähes nolla vahinkoa. Jumeliksen pro-tekniikat. Osa 1. Tallotuksi tuleminen. Piu piu, piu piu, motherfucker. Vittu. Ok. Piu piu, motherfucker. Kahtokaa, mä osaan tähätä. Mitä vittua tuo... Hetkonen. No, fucking I don't. My killing floor is broke. Mä varmaan jää tonne alakertaan. Jaksas juosta ylös asti. Mutta katsokaa tää hyvää tarkkuutta. Mitä vittua? Onko ne korjannut jopa pulpupi? Mistä vetoo seuraava kerran, kun mä päätän ostaa pulpupi ja sitten testata, että onko se korjattu niin. Lol, nope. Noniin. Fleshbound päättää hypätä toimistosta. Pitää vapaa päivä. Lentäkää. Tai taitaa toimia ainoastaan siellä yläkerrassa. Toisaalta on tääkin ihan hauskaa. Hyväkö tää varjostus on semmonen, että ei näkö niin nuo valot. Tää on ihan... Tähän sopisi joku ihme rave-musiikki. Tai rave-musiikki, tai kumminkin ylipäätään sen partimusiikki. Ai kato, siinä on näkymätä jo kihuora. Toivasin, että meidän join.
Jeesus Kristus on se tuossa lentävä Graveleri. Abandon. Abandon ship. Löytyisiköhän tätä jopa suojaliivejä? Mutta joo, tuli päivemmällä puhuttua nimeltä mainitsemattomien henkilöiden kanssa, kun pelasin, että tää on kumminkin helvetin hyvin tehty peli, vaikka tää on näin helvetin halpa sinänsä. Kaikki materiaalia ja kaikki tämmöset näyttää ihan helvetin hyvältä. Ja mä kyllä voi sanoa, että mä en vieläkään ole löytänyt tästä huonoja puolia. Tästä koko pelistä. Muutamassa tapauksessa kyllä niin. On tuo niin sanottu third person buki. Spectator modista niin edelleen, kun on tullut niin. Tää spectator buki, että niin kolmannesta persoonasta jouduttiinko tähtäliä ja niin edelleen, niin se on vähän aika silleen, että fuck you, GG Riot, fix your game. Ja no, sadeettakin, mä oon nähnyt vähän paremman näköistä sadeetta, mutta kyllähän tuo nyt ihan hyvältä näyttää sinänsä, että se ei oo mitään vitu paskaa, niin paskaa B-luokka. Niin. Joo, ja fun fact. Killing Floor aloitti modina. Mä en vieläkään tiedä, että mikä helvetin peli modi se on ollut, mutta kuitenkin se on aloittanut modina. Että se on ollut pelkkä modi jollekin pelille. Voi kato tallomistekniikka. Tai trampolinitekniikka. Oi luoja, niitä tulee paljon. Ja ne on toistensa päällä ja trampoliinitekniikkaa. I believe I can fly. Myöskin siellä on joku Graveler, joka syö mun body armoria. Koska tää tekniikka näyttää toimivan vain flashboundilla. Miten hitossa mä osuin tuon päähän? Because I spank your arses, not your heads. Täytyis tästä matkan varrelta body armori, niin mua ei tarvitsisiko juosta takaisin tuohon samaan kohtaan. Toista mä pärjää parikin raudun tuonne. Hitto. Mä oon oikeesti sokea kun lepakko täällä nyt. Vaikka ei oo kaukana traderi enää. Nyt mä ymmärrän, miksi tää on tuo flashlightikin tehty, if you know what I mean. Että yhtä sokea pelaaja kuin minäkin, niin onnistuu kävelee portaita alas. Katsotaan tuossa. Noniin, portat ylös. Vasemmalle, vasemmalle, ylös. Ja tuonne. Ihanaa kolokätköihin. Toisaalta tässä kyllä alkaa kestää jo liian, mä ajoin Wave 6, päässyt tässä kestää liian kauan. Joo, tässä kestää liian kauan. I believe I can fly. Mä en jaksa patriarkki, pitää varmaan ruveta vetää lyhyenä, koska se on ehkä enemmän videomateriaalia. Mutta joo, elikkä toisin sanoen Arcade Disco ei löy, niin tuota mappilistasta, mutta löytyy sittenkö niihin tälleen tekee, mutta Disconnect.
Elikkä tuo taas Jubeliksen Poudenaamium. Ja Jubelis kuittaa Soron.